moi, se on Kate Drums ja tänään mä ajattelin tehdä semmosen postauksen, missä mä etin netistä kysymyksiä ja mä vastaan niihin. Ja tänään on itse asiassa mun 26. syntymäpäivä. Täytin 26. Jee. Mulla on tosiaan täältä löytyy kysymyksiä ja mä ajattelin, että mä tosiaan täältä sitten katon kysymyksiä. Ensimmäinen kysymys on, että mitä sä haluaisit muuttaa itsessäsi? No, sukupuolen, yllätys, transmies. Mut mä haluaisin ehkä enemmän tatuointeja ja lävistyksiä, ne on ainoa mitä mä muuttaisin. Ja ehkä pituutta, mä oon 150 senttiä pitkä, niin se olisi kiva olla vähän pitempi. Toinen kysymys on, että olenko mä uskonnollinen tai hengellinen ihminen? Mä olen ihan ateisti. Että mä en usko mihinkään. Kolmas kysymys, millainen vanhempi sä tulisit olemaan sitten kun sä saat lapsen? Mä en siis lapsia halua ylipäätään ja mä voin sanoa, että musta tulisi varmaan aivan kauhea vanhempi. Mä olisin varmaan samanlainen kuin mun isäni. Mun isä on siis ihana ihminen, don't get me wrong, mutta hänen niin kun, kasvatusmetodi ei välttämättä ollut ehkä se parhain. Onko sulla joku asia, mitä sä et ole koskaan kenellekään kertonut? No, harvemmalle ihmiselle mä olen kertonut, että mun isoin unelma olisi saada yllätyssynttärit. Mä aina nuorempana kuuntelin, kun mun kaverit aina niin kun kertoi, että he järjestää joillekin ihmiselle yllätyssynttärit ja vastaavaa, mutta se en koskaan ollut minä, joka sen yllätyssynttärit sai. Sitten on kysymys, että mikä on asia, mitä mä kadun eniten. Ehkä eniten mä kadun totta kai mun itsetuhosta. Niin kuin mulla on viiltelyjälkiä, mä kadun sitä, että mä olen viilellyt. Ja toinen on se, että mä seurustelin mun ensimmäisen eksän kanssa. Se suhde ei todellakaan ollut terve millään tasolla kummaltakaan puolelta, minulta että häneltä. Ja se oli aivan kauhea suhde. Tämä ihminen oli aivan kauhea ja niin olin myös minäkin. Sitten on, että mikä on sun suosikkiharrastus, kun sä olet yksin. Niin no, mä tykkään cosplayia ja mä tykkään tehdä fursuitteja ja mä myös nukkeilen tosi paljon. Että ne on sellaisia asioita, mitä mä teen yksin. Sitten on kysymys, että mitä mun kaverit sanoisivat, että mikä on mun niin kuin paras, tai mikä on paras asia mussa. Niin no, mä en kyllä tiedä. Varmaan se, että mä kuuntelen tai jotain. En ole ihan varma. Mulla kavereita ei hirveästi ole. Tai sit se, että mä olen hirveän niin kuin, hassu. Sitten on, että mikä tai kuka on semmonen, että sä voisit niin kuin antaa sun elämässä siitä. Mun kissa. Mä rakastan mun kissaa. Mä tekisin mitä vaan mun kissan takia. Pikku hiileskissa. Minun mamman rakas. Sitten on kysymys, että mikä on isoin valhe, mitä sä aina itsellesi kerrot. On ehkä se, että mulla menee hyvin, vaikka todellisuudessa ei meekään. Ja yritä siinä nyt sitten, niin kun, yrittää vaan tsempata itseään, että kaikki on hyvin. Sitten on kysymys, että mitä sä haluaisit, että on asia, mistä sä niin kun kasvaisit eteenpäin. Silleen, että se ei ole sun elämässä, niin mulla olisi ainakin ihanaa, jos mä pystyisin lopettaa viiltelyn. Mä olen nyt ollut 4 kuukautta puhtaana viiltelyssä ja mä toivoisin, että tää olisi niinku vika kerta, kun tarvii miettiä, että tuleeko seuraavaa kertaa. Sitten on, että mikä on semmonen uskomus, mikä sulla on, mihin muut ei usko. Ei mulla oikein oo sellaisia. Mulla on kaikkea tämmöstä, niin kun, mä olen tämmönen foliohattu ihminen, että mä uskon kaikkea tällaiseen. Mut esimerkiksi Mandela-efekti voisi olla, jotkut ei usko siihen. Glitch in the Matrix voisi olla kans, koska mullahan on siis aivan järjettömästi tämmösiä Glitch in the Matrix kokemuksia. Ihan järjettömän paljon. Mä voin jossain vaiheessa kertoa tämän mun yhden isoimman, koska se on edelleen semmonen, mikä saa mut kyseenalaistaa itteeni. Sitten on kysymys, että mikä on yksi tyhmä asia,
mihin sä oot pitkään uskonut, on se, että kissat tulee avaruudesta. Mun faija on sanonut mulle pienestä asti, että kun koirat kehittyy susista, niin kissat on tullut ulkoavaruudesta. Ja se on ollut semmoinen, enhän mä niinku nykyään sitä enää, että kyllä mä tiedän, että ne on niinku kehittynyt pienistä eläimistä, mutta niinku, se oli semmoinen, mihin mä uskoin aika pitkään. Sitten on kysymys, että mikä tuo sulle tällä hetkellä iloa elämään. Tän mun tuetun asumisen ystävät, mitä mulla on, he on mulle hyvin rakkaita. Me tehdään kaikkea kivaa niiden kanssa. Itse asiassa he on tällä hetkellä tekemässä mulle kääretorttua mun synttäreitä varten. Ja se on ihanaa, että he jaksavat tehdä juuri minua varten niin kuin kääretortun. Tai no, torttuja ne tekee kanssa. Sitten on kysymys, että milloin sä oot niinku panikoinut viimeksi kaikista pahiten. Mulla oli siis mun bussikortista loppunut aika. Ja mä sitä vähän panikoin, että mä en pääse käymään kotona. Mut mulla oli onneksi mun bussikortilla rahaa, niin mä pääsin sit käymään himassa. Sitten on kysymys, että missä oli sun ensimmäinen tämmönen deitti tai tämmönen niinku treffit. Mä en oo mun ekaan eksän kanssa käynyt missään treffeillä, et se oli vaan sitä, että hän tuli meille, mä menin hänelle. Mut ensimmäinen semmonen treffi, niinku treffi, niin oli kun me käytiin mun toisen eksän kanssa katsomassa tää viimeinen Hobbitti. Sitten on tämmönen, että mikä on niin kuin ei niin haluttu mielipite, mitä mulla on. Mulla ei oikein mitään sellaista ole, paitsi animesta, My Hero Academiasta. Mä vihaan Bakugoa, se on ihan vitun paska hahmo. Mä en voi sietää sitä ja ihmiset sanoo, että se kehittyy sit paljon enemmän ja sit tulee hyvä hahmo. Ei sit tuu. Siitä ei vaan tule. Se on paska hahmo alusta loppuun asti. Loppuun tosiaan. Mut niinku, mä en pidä siitä hahmosta. Toinen kanssa on semmonen hahmo, mistä mä pidän, niin on Rainbow Dash. Mä en tykkää niinku Rainbow Dashista yhtään. Mä siis olen tosi iso tämmönen My Little Pony -fani. Ja Rainbow Dash on hahmo, mitä mä vihaan kaikista eniten. Mä en vaan voi sietää sitä. Sitten on, missä sä näet itses 10 vuoden päästä? Itse tuossa ihmisenä mä sanoisin, että mä olisin tappanut itteni jo siinä vaiheessa. Mutta jos me niin kuin terveellä aivoilla nyt ajatellaan, niin ehkä jossain töissä. Mä haluaisin olla tosi paljon tatuoitsija. Ja toivoisin, että myös olisin tatuoitsija siinä vaiheessa, että se olisi kiva. Sitten on kysymys, että menetäänkö mä mun niin kuin hermot helposti. Ja mulla tosiaan löytyy epävakaa persoonallisuushäiriö. Ja mun on tosi vaikea hallita mun mielentilaa, mun mielenterveyttä ja varsinkin tunteita. Niin kyllä mä menetän mun hermot aika nopeasti. Ja silloin kun mä oon vihanen, niin mä myös olen aika vihanen. Tuossa oli jotain tommosia kysymyksiä, mitä mä päätin vastata ja silleen. Toivottavasti pidätte tästä videosta. Hei hei!